MC Reedsin studiolla tänään Teemu Korpi. Ja nyt on pakko niin kuin oikein näyttää kamerallekin niin kirjaa, että on niin kuin huomiota herättävä. Tämä on siis Älä keskeytä mua, markkinointi sosiaalisessa mediassa. Sitten täällä niin kuin oikein sanotaan, että opi oikeat osallistumistavat ja osallistumisasenne, luo oma suunnitelma, hyödynnä sosiaalisen median markkinointipotentiaali. Kaikki kansa on jo kuulolla, menkää ja tehkää, ja vielä huutomerkki. Ja sä oot itse tämän kustantanutkin, eli tavallaan sä vastaat niin kuin huutoon, että sosiaalinen media varmasti löytyy sun tekemisistä, mutta löytyy myöskin täältä niin kuin kirjan kansien välistä. Mutta mikä sai sut niin kuin näinkin voimakkaasti lähestymään sosiaalista mediaa tai markkinointia sosiaalisessa mediassa? Onko se määritelmä, jonka sä oot täällä tehnyt, niin onko se poikkeuksellinen vai mikä tässä niin kuin kiehtoo? Onko tämä vielä niin kypsymätön markkina vai? No oikeastaan se lähti siitä, että mä halusin koota noin niin kuin oman markkinointiosaamiseni ja sen, mitä mä ajattelin, että PK-yrittäjä tarvii tietää tästä aiheesta. Niin mä halusin koota ne niin kuin tämmöiseksi yhdeksi kokonaisuudeksi, jonka luettuaan pitäisi PK-yrittäjän osata päättää, lähteekö mukaan ja jos lähtee, niin miten lähtee. Se oli ehkä se suurin driveri siinä, miksi mä halusin tämän kirjoittaa. Miten sä määrittelet sosiaalisen median? Sosiaalinen media on, sosiaalinen tarkoittaa, että tehdään yhdessä, tai kaikki voi osallistua, jos haluaa. Ja media tarkoittaa sitä, että se on saatavilla kohtalaisen helposti. Se on se määritelmä, mihin sitten sisältyy kohtalaisen monta asiaa, mitä yrittäjä voi markkinointitavalla hyödyntää. Joo, koska tämähän on mun mielestä sillä tavalla hauskasti rakennettu, että jos tätä lähtee lukemaan niin kuin kannesta kanteen, niin tämä niin kuin joka luvun lopussa, niin sä annat niin kuin aika selkeät ohjeet, että teepä näin. Ja kun näin teet, niin tavallaan pääset niin kuin askel askeleelta eteenpäin. Ja sen verran mä kävin katsomassa, että alakeskeutamua.fi löytyy myöskin verkosta. Tämä niin kuin kirja alkaa elää sielläkin, eli sä oot sinne pystynyt niin kuin luomaan aktiviteettia ja tavallaan näytät myöskin se, että mitä se sosiaalinen media nyt sitten niin kuin sun näkökulmasta on. Kyllä joo, että se verkkosivu on niin kuin se paikka, missä sitten pystyy esittämään lisäkysymyksiä ja ehkä haastamaankin näitä ajatuksia, mitä tässä kirjassa on. Että tässä nyt vaan on 220 sivua asiaa, että sitten loput saa selville sieltä, kun vaan kysyy ja osallistuu keskusteluun sitä kautta. Onko sulla käsitystä, että ne, jotka tämän kirjan on ostanut ja lukenut, niin onko ne lähtenyt tuonne menkää ja tehkää linjalle? Siitä mä en ole saanut raporttia vielä, mutta se menkää ja tehkää osuus on siinä mielessä tärkeä, että pelkkä lukeminen ei riitä, että pitäisi myöskin tehdä sitten, ottaa take action niin sanotusti, sieltä se hyöty sitten vasta tullut. Että oikeastaan yksi ajatus mulla oli, että tämän kirjan luettuaan yrittäjän silmät aukeaa. Sitten kun se tekee joitain näitä asioita, on, mitä täällä on, sen suu aukeaa, loksahtaa auki, kun hän huomaa, että ne toimii. Ja sitten kun sitä ruvetaan tekemään järjestelmällisesti, niin sitten asiakkaiden lompakot aukeaa seuraavaksi. Joo, ja jossain kohti vähän sormet menee ehkä näppäimille niin, että synnytetään sitä tarinaa ja sisältöä, joka kuitenkin on sitten se, joka mahdollistaa sen asiakkaan kohtaamisen. Kyllä, jos se sisältö on siinä avainasemassa silloin, kun puhutaan sosiaalisesta mediasta. Oikeastaan miltä näkökulmalta tahansa puhutaan, mutta ainakin markkinoinnissa se on tärkeää, sisällön tuottaminen. Ja se ruokkii sitten tätä ostopäätöksen vaiheissa olevaa henkilöä siinä harkintavaiheessa nimenomaan. Ja sinne kannattaa tehdä sellaista sisältöä, mikä ruokkii sitä ja auttaa harkitsevaa henkilöä eteenpäin sitten ostopäätöstä kohti. Ja se kai on, ollaan molemmat samaa mieltä, että sosiaalinen media ei ole oikeastaan teknologiaa. Ei. Siellä on teknologioita, mutta ei se Facebook-tilinkään avaaminen, jos et sille yhtään mitään tee, niin eipä se niin kuin hirveästi lämmitä. Joo, kyllä ne teknologiat on mahdollistanut tämän netin kehitysvaiheen tämmöiseksi, mikä se nyt on, mutta sitten ne keskustelut ja ihmiset rakentaa sen sisällön sinne, että sieltä tulee se, mikä se on. Missä kohti tavallaan sä niin kuin
tavallaan päätit, että niin sosiaalinen media on sellainen, josta niin kuin kirjankin voisi kirjoittaa? No, se tuli viime joulukuussa se idea. No. Eli tosiaan mä halusin koota sen markkinointinäkökulman sillä tavalla, miten mä sitä ajattelin. Siinä tuli mukaan myöskin sitten muita sosiaalisen median hyödyntämistapoja tänne niin kuin yrityksen sisäiseen toimintaan ja asiakaspalautteen keräämiseen ja muuta tämmöistä, mutta siitähän mä en tiedä mitä kokemukseni perusteella. Toi no. Markkinointi on niin kuin se mun lestini ja sen mä halusin tuoda tähän. Jos me nyt tämän kirjan kautta halutaan antaa tavallaan pari vinkkiä, niin mitä niin kuin mitä sun näkemyksen mukaan niin kuin markkinointi sosiaalisessa mediassa on niin kuin ensisijaisesti? Onko se sitä sisältöä? Se on sisältöä ja sitten se sisältö on sellaista, mikä hyödyttää siellä netissä olevia ihmisiä. Ja onko se niin, että se tavallaan netti hoitaa sitten sen, että hyvä sisältö niin kuin lähtee leviämään ja tavallaan se tämmöinen niin kuin lumipalloefekti lähtee niin kuin toistumaan siellä? Joo, se on se, että kun se kommentointi ja muiden ihmisten osallistuminen mahdollistetaan näillä teknologioilla, mitä sinne on tullut, niin se auttaa sitten siihen, että se muodostuu yhteisölliseksi eli sosiaaliseksi se sisältö sen jälkeen. Siinä muodostuu sitten myöskin tämmöisiä siteitä tämän yrittäjän tai sisällön tuottajan niihin osallistuvien välille, josta sitten myös pystyy etsimään näitä markkinointihyötyjä. No nyt sitten, jos puhutaan kuitenkin sen verran niistä teknologioista, niin mitä sä suosittelisit tavallaan kokeilumielessä, niin onko ne niin kuin nämä perus Facebook, Twitter, mihin kannattaa niin kuin lähteä seikkailemaan? Kyllähän ne tietysti kannattaa kokeilla ensiksi ja katsoa, löytyykö sieltä oma yleisö. Mutta sitten näiden lisäksi ihan blogin pitäminen on mun mielestä ihan varteen otettava vaihtoehto. Sitä ei ehkä mielletä niin raskaasti sosiaaliseksi mediaksi kuin Facebook tänään, mutta kyllä se tähän määrittelyn sisälle menee. Eli siellä on kommentointimahdollisuus ja se on julkista ja niin poispäin. Eli blogin pitäminen on yksi. Joo, ja siinä tietysti niin kun niitä teknologioita taas taidat täällä itse puhua, että suurin piirtein niin kuin menkää ja tehkää huutomerkki mielessä, että menkää WordPressiin ja avatkaa sieltä, luokaa itsellenne se blogin tila, että ei sekään niin kuin missään nimessä niin kuin ylivoimainen tehtävä ole. Ei se ole, joo. Sisällön tuottaminen sitten, se on taas sitten oma lajinsa. Se on oma lajinsa, joo, mutta mä väittäisin, että jokainen yrittäjä tuntee oman alansa ihan tarpeeksi hyvin tuottaakseen sisältöä siitä. Eli se kirjoittaminenkaan ei välttämättä ole vaikeaa, kunhan se vaan aloittaa. Ja tietysti jos ei kirjoittaminen tunnu omalta, niin sittenhän voi ihan puhua tai kuvata tai tehdä videoita. Niin, eli niin videoitakin voi tehdä. Että se on ihan vaan mikä tuntuu luontevimmilta, että millä lähtee sitä sisältöä tuottamaan. Ja pienin askelin. Norsukin syödään pala kerrallaan. Joo, sen voi niin kuin omasta kokemuksesta kertoa, että toi mun MC Reads on mullakin siellä kirjoitettu blogi, mutta en ole varmaan puoleen vuoteen saanut kirjoitettua. Et mulle taas niin kuin videon tekeminen, niin tää on niin kuin se media, jolla mä haluan niin kuin operoida. Ja mun mielestä se on kanssa niin kuin ihmisten, niin kuin, kannattaisi vaan niin kuin miettiä ja kokeilla ja löytää se omansa. Ja sä oot aivan oikeassa siitä, että niin mun mielestä se kynnys, että en mä osaa sisältöä tuottaa, niin mun mielestä se siinä, jossa niin kun mainosviestintätoimiston yrittäjänä niin kun tunnistat ja pystyt auttamaan ihmisiä, niin se on iso homma. Joo. Koska tavallaan sieltä, kun se sisältöä syntyy, niin sitten rupeaa tapahtumaan myöskin sosiaalisessa mediassa. Mutta mä sanoisin, että kun törmäätte tällaiseen kirjaan Älä keskeytä mua, Korven Teemun kirjoittamana, niin ottakaapa käteen ja ruvetkaa lukemaan. Tämä on sosiaalisen median markkinointioppaista. Mun mielestä ehkä tällä hetkellä se tuorein ja ehkä terävämmällä kynällä kirjoitettu. Mutta ehkä mä voin tähän loppuun sanoa, että menkää ja tehkää. Mä sanoisin ihan samoin. Hyvä, kiitoksia. Kiitos.